Tervepä taas, Jaakko, Neo Primal Fitness. Tällä kertaa räkki ja rinnalle veto kahvakuulalla. Käyn ensin vähän räkin perusteita läpi, ihan miten ranne on. Ja ranne suora täältä, ei näin. Yleinen ihmisillä on, se on tällä tavalla väärin. Mutta nyt kun mulla on tää kuukeli tässä, tällä tavalla se ranne. Kahva on syvällä. Peukalo etusormi kaari on täällä kuulan kahvan toisessa kaaressa. Eiks se? Hyvin simppeli. Ja kuula lepää tässä kyynärvarren, olkavarren kolmiossa. Ja näytän tuosta kauempaa kohta, mille tää näyttää seistä. Okei. Parista kulmasta toi räkkiasento. Huomasit, että mulla on lantio työnnetty eteen. Selkä on leveästi auki. Samalla tavalla mun yläkropan etupuoli tulee sit suppuun. Käsi on tässä lähellä keskilinjaa. Käsi ei saisi karata tänne tää ranne. Ranne on se oikeastaan melkein rintalasten kohdalla jo. Kyynärpää on täällä vähän sivulla. Ja tää kyynärpää lepää sit vartaloa vasten. Sitä ei kannata nostaa irti vartalosta, koska se on paljon raskaampi kannatella. Räki ideana on nimenomaan, se on kevyt. Se kannattelet sitä sillä sun kropan ryhdillä. Okei, seuraavaksi rinnalle veto. Ja siinä kannattaa aloittaa sillä tavalla, että nostaa sen kuulan ensin rauhassa räkkiin. Kaksin käsin mä näytän, miten se tapahtuu. Ja siitä sitten lähdetään pudottamaan ja seurataan sitä liikerataa takas ylös. Eli käänteisesti opetellaan tää räkin ja rinnallevedon tekniikka. Alussa tein heti rinnalle vedon, mutta näytin siinä sen jälkeen sit, kuinka se kaksin käsin sieltä nostetaan. Voi vähän pohjasta jeesata, että se tulee tuohon. Mutta toki voi siinä harjoitella tietysti sitä rinnalle vetoa ihan huvikseen siinä heti alussa. Mut pääasia kumminkin se liikerata ajatuu ehkä paremmin sisään. Se aloittaa sitä ylhäältä alas ja sit palauttaa sillä rytmikkäällä lantio pumpulla sen. Oleellinen pointti tässä, esimerkiksi verrattuna heilautukseen, ei kannata tuottaa liikaa voimaa, koska silloin se kuula nousee liian korkealle, pamahtaa kyynärvarteen. Tulee komeita mustelmia, mutta ne ei välttämättä ole se, minkä takia tässä treenaillaan. Jotkut dikkaa. Ja muita pointteja tietysti, pidetään se ranne koko ajan suorana ja kyynärpää kiinni vartalossa. Eli se kuulan liikerata on aika suppea. Heilautuksessakaan ei päästetä liian kauas sitä kuulaa, koska muuten mennään liikaa eteen. Mutta tässä rinnallavedossa vielä tiiviimpi kaari ja ei liian korkealle, koska silloin se pamahtaa. Mut siitä toinen perustekniikka hallussa, rinnallaveto. Tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Jatketaan.